Padel on erittäin hauska mailapeli, joka kehitettiin Meksikossa 50 vuotta sitten. Ja sitä pelataan aina nelinpelinä ja se on hyvin helppo oppia. Eli ekasta kerrasta lähtien jo syntyy hienoja palloralleja ja se on tosi sosiaalinen. Et suosittelen, että tuutte kokeilemaan, minkälaista tämä maailman nopeimmin kasvava urheilulaji on. No niin, nyt seistää padel kentällä ja tämä on tosiaan 20 metriä pitkä ja 10 metriä leveä. Ja välissä on verkko niin kuin tenniksessä. Sitten täällä takana näkyy lasia. Takaseinä on lasia melkein koko matkan. Ja lasi päättyy about tähän syöttörajan viereen. Ja sitten täällä on tällaista metalliverkkoa myös. Eli tämä koostuu sekä lasiseinästä että metalliverkosta. Ja itse pelialusta on tällainen keinotekonurmi, missä on hiekkaa, mutta sitä ei juurikaan näy. Eli tämä pitää suhteellisen hyvin ja tässä on mukava ja turvallinen liikkua. Katsotaan sitten, minkälaisilla välineillä padelia pelataan. Eli padelmaila on tällainen suhteellisen pieni, jos sitä verrataan esimerkiksi tennismailaa, niin koko eroaa jonkun verran. Ja niin kuin tenniksessä on nämä jänteet, niin tässä tämä mailan paksuus on vähän isompi ja pieniä reikiä sitten täynnä. Oleellinen juttu, että padelmaila aina laitetaan tuonne käteen, ja, jotta ei satu sitten mitään vaurioita. Naisille on omat mailansa, ne on hieman kevyempiä, ohuempi grippi. Ja sitten luonnollisesti junioreilla myös mailaa hieman kevyempi ja ohuemmalla gripillä. Hintataso näissä on sellainen, sanotaanko 50-350 euroa. Ja pallo tulee samalta tehtaalta kuin tennispallo. Ihan hyvin pieniä eroja, mutta voi myös pelata tennispalloilla. Padelin aloituskynnys on todella matala. Kaikilla meidän Padel Club Finlandin klubeilla on aloitustapahtumia, mihin voi tulla kokeilemaan padelia. Meillä on alkeiskursseja, yksityisopetusta. Eli kaikennäköistä opetusta löytyy, tai sitten ne voi tulla ihan ilman opetustakin ja kokeilemaan lajia kavereiden kanssa. Et meillä on vuokramailoja ja aina ilmaiseksi palloja kokeiltavana. Eli tervetuloa kokeilemaan tätä todella hauskaa peliä.